kaikkia ihmetyttää yleensä se, että kuinka tällaisilla voi jotain ilmasalasi. Se perustuu siihen, että tuon pääroottorin lapakulmia voidaan käyttää myös negatiivisella puolella. Eli se voi kääntyä myös negatiiviset tai positiiviset. Toisin kuin oikeissa koptereissa, niin tällaista ei voida tehdä, koska ne lavat nostaisi niin vaikin oikeassa kopterissa tuottavan tasa peräkukkia ja romua. Sitten siitä, että voi hintaluokista puhua. Tää Valkeran mini-CP muistaakseni luokkaa 150 € tai sitten siitä alas. Sitten tää 4,5 kaikkien sähköinen. Mutta se, jos ei lähetä Valkeran mukaan, niin luokkaa 400, kun sitten lähetetään. Siellä on myös simulaattori, millä voi kokeilla näitä isompia koptereita ilman, että tulee kalliiksi. Ja tosiaan käytännössä kaikki meidän aktiivijäsenet niin jossain vaiheessa harjoittelee simulaattorilla noita liikkeitä, koska se kopterin ohjaaminen on aika hankalaa. Sitä on hyvä harjoitella ensin tietokonesimulaatiolla. Tässä nyt tää 4,5 lentää tämmöstä perustaivaslentokahdeksikkoa. Ja tällä hyvin usein aloittelijat aloittaa tällä kuviolla, opettelee sen kopterin lentämistä oikein päin. Koptereissa on sellainen, että mitä suurempi kokoinen se kopteri on, niin sitä vakaampi siitä tulee. Ja näin ollen myös se näkyy paremmin ja sitä on helpompi lennättää, mitä suurempi se on. Mutta siinä tulee ihmistekijä mukaan. Kun on isompi kopteri, se on hirveän paljon kalliimpi, niin myös siihen ohjaajaan tulee näihin tikkuihin se jännitys. Ja se on itse asiassa aika iso osa tätä lennätystä. Eli tämmöisellä 4,5 koko luokalla on varmaan aika hyvä aloittaa, jos haluaa lentää. Ja siitä tulee huomattavasti paljon näyttävämpi. Tässä me nähdään, että tämmönen taivas kahdeksikko näyttää huomattavasti näyttävämmältä kuin kopteri on niin sanotusti oikean näköinen, eli tämmösen oikean taisteluhelikopterin näköinen. Kopteriharrastus on lennokkeihin nähden siinä mielessä mukavampaa, että ei tarvita mitään isoa kiitorataa. Se onnistuu myös takapihalla, jos on sellainen kopteri, mitä siellä voi lennättää. Ja keli ei ole tarvitse olla niin tyyni. Eli tämmönen isompi sähkökopteri tai polttomoottorikopteri niin lentää kyllä kohtuu hyvin, vaikka tuulisikin vähän enemmän. Se ei ole niin tuuliherkkä.
Skala-kopterissa on sisällä TRX 500 koko luokan Salingin valmistava kopteri sisällä. Eli se tekniikka on tämä TRX 500 ja sitten siihen on laitettu tämmönen Skala-koppa päälle. Jossa on tarkoitus tehdä liikkeet mahdollisimman tarkasti. Jos on leijustusliikkeitä tai tiettyjä kuvioita, joita lennetään kilpailuista. Ja sitten tuomaristo arvioi sitä, kuinka tarkasti ne liikkeet on toteutettu, kuinka hyvin se leijustus on onnistunut, eli kuinka tarkasti ollaan pysytty paikallaan tai tehty niissä kuvioissa sen ohjelman mukaisesti, symmetrisesti ja muullakin tarkkuudella. Näissä hintaluokka on huomattavasti korkeampi näissä koptereissa. Tuhansia euroja. Kilpailuja järjestetään maailmanlaajuisesti, Euroopan laajuisesti ja sitten Suomen laajuisesti. Näitä kilpailuluokkia on erilaisia. Liikkeeseen lentotyyliin sellaisia, jotka hyvin rauhallisesti lennetään niin tässä. Sitten on sellaisia luokkia, missä lennetään vähän enemmän taitolentokuvioita ja sitten on vielä tämmöinen luokka, missä lennetään 3D:tä, eli kopterilla ylösalasin pyöritetään perään joka suuntaan ja niissä on myös vapaa ohjelma mukana, eli voi lentää vapaasti tiettyjä kuvioita ja sitten tuotantoarvoja